itse. Kato. Sehän voittaa nuo autot mennä tullut. Niin on. Harri Siik tässä Lärpi on paljon päivää. hienompi kuin Ferrari. Kyllä. No niin. 9 minuutin päästä lähtee Killeriltä. Joo, nuo on oikonut jossakin. Joo. Saako kuvata? Tietysti. Joo, hyvä, kiitos. Ferrarit meni kuviin. Yes. Lentää. Volttikin pääs kuviin. No niin. Yhtä hieno kuin Ferrari. Kyllä. Kaksipyöräinen Ferrari. Joo, kyllä ne täältä kautta tulee. Joo, mitä mä sanoin. Pikkurilli rupee tärisemään. Minuutin päästä lähtee Killeri. Joo. Hyvä Mersu. Sieltä ei tule mitään. Kato, nyt tulee muuten jotain. Hanaa, kiitos. Jännä, kun ei näy tässä oikein ollenkaan, eikö niin? Ei mitään. Mulla on aurinkolasit päällä.
Mä kuvaan muualle välillä, ei tarvii. Jos et halua. Hyvää vappua vaan kaikille. Sammuttaa tästä aina menee vähän pimeästi. Se leppo täältä tulee. Tulisiko? Olisiko tuossa puolen tunnin päästä? Niin, mutta kun ei viittis kato täyttää puhelin. Heti kun sammutin, niin Of course. just normaalia tuulia. Yes. Tuuria. Mitä siinä menee? Hieno kupla. Tää leikkailla sitten. Järjessä ei syö. Kuvan kanssa. No niin, voi hemmetti. Nyt se tuli, vaikka mä en edes halunnut. Ota nyt äkkiä. Ota. Kyllä sitä nyt Mut täytyy kato, kuvaa. täällä rupee tulemaan. No niin. Nyt tulee tätä tämmöstä. No niin. Tuleekohan nyt näitä letka-autoja? Oikeita autoja. Mä oon kapeelimestari täällä. Niin joo. Heiluttelemaan puhelin. Joko se on senkin tehtävä. Bensa haisee. Mikä auto. Se oli tavallinen TT. Ei ollut RS. Eikö mä tolle ratille? Joo. Rättisitiko? Se on hieno. No ei, totta kai se oli tuo Audi. Joo, oli sekin. Janna on sekin hieno kyllä. Hieno. Linkki palautu. Hienoin auto tuli taas. Niin. Se tulee vähän ongelmia, kun ei tiedä, kato, että jos jotkut haluaa, että ei niitä kuvata. Niin. Ja jotkut tietysti on taas semmoista, jotka tekee kaikkensa päästäkseen Suomen keskipisteen. Minähän en oo yhtään semmoinen. Kyllä mä välillä oon. Ai että tulee hienoa tavaraa siellä. Jep. Liikkuu daffi. Mikäs tää on? Oho. Kuplassa, jossa oli jonkun toisen auton ääni. Sitä on vähän muunneltu. Niin on.
Aika paljon pakokaasua tulee tähän nyt. Kohta Toverti ainakin välttyy nyt, niin se tapahtuu nyt siellä autossa. Joo. Se on varmaan se sama korimaali mikä sulla oli. Ei, Joo. tuo oli paljon uudempi. Joo. Tää on tärkeä. Oh, turva-auto. Alkaa tulla kauppakasseja. Pieni tauko tähän väliin. Tommonen ostetaan ensi kesäksi. Ostetaanko tuolla? Niin, tai sitten voi sitä leasingillä ostaa tietenkin. Niin, Jotkut varmasti myös tekee leasingillä tätä. kyllä. Loppu. No niin, siinä oli viimeis. No, Maalauta, mitkä äänet olisi. Volkkarissa. Niin. Joo, siinä oli hyvä esimerkki Sleeperistä. Pitäisikö noille käydä sanomassa, että ei me niitä kuvata. Appu, juu. Me kuvataan autoja. Kyllä. Niin. Kerrankin mulla on. Ja pappamopo on ollut jo pentu. Ette varmaan halua kuvia. Nyt lähti taas uusi talli. Se sammu välissä tossa kun mä äsken huoin. Okei. Ei tässä jaksa kohta istua.
jaksaa istua vielä. Jaksa. Joo. Jaksatko sä? Niin, no sitä varten mä kyselin vähän, että nyt... Joo, kyllä mä jaksaisin. Joo. Jostain syystä aina poletaan tossa just eessä. Tässä on varmaan hyvin tilaa, niin... Ei, mutta kato nyt kato, siinä on tuo Kari vanha. Joo, Kari Entinen, joo. Niin, Saattaa olla joo. on se. Sä Ja tietää kato varma tietää. se myi sen tänne Joo. Jyväskylään. Joo. Mun täytyy käydä juomassa vettä. Mäkin voisin ottaa. Annatko sen mun vesipullo? Onko Vertti vielä hengissä? Missä se täällä on? Se on hippu tonne repu sivusta. Niin Verttikin on hengissä vielä. On se Verttikin vielä hengissä täällä. Joo. Kiitos Jyväskylä. Oliko viimeiset jo siinä vai? Perkele, kun tää ei pysy käsissä. Menikö tää täyteen? Ei pysty ottaa kuvia. Eihän se tullut täyteen se puhelin. Taas tullut. Just sopivasti. Of course. That's just great.